Hello ystävät! Mä haluan sanoa tässä heti aluksi. Mä ajattelin kuvata tämän videon puhelimella. Ihan vaan testiksi, koska mulla on iPhone 15 Pro Max, niin mä halusin kokeilla miltä näyttää, jos mä kuvaan tän videon kokonaan mun puhelimella. Niin tää on ihan testi mielessä, niin saa nyt nähdä millainen tästä tulee. Tervetuloa mun maintenance-videoon kautta self-care-videoon, koska tänään on mun self-care-päivä. Mä oon kirjoittanut mun kalenteriin päivän, milloin on tämmönen itsestään huolehtimispäivä. Ja se on tänään. Mä oon lähdössä tästä salille ja mä ajattelin laittaa vähän öljyä tukkaan, koska as you can see, bitch is dry. Ja mä ajattelin laittaa vähän hiuspohjaan myös öljyä, koska aina hiusten pesupäivänä, niin mä haluun vähän helliä mun hiuspohjaa, niin. Mut joo, tässä näette vähän niinku tän mun lähtötilanteen. Slay girl, slay. Mä tarviin ponnarin. Mut en oo ihan varma, että tuunko puhuu tällä videolla ihan hirveästi, koska tää on aika tämmönen mun oma hetki. Niin ajattelin, että tää on mun vähän tämmönen niinku fiilistelyvideo. Ja haluun näyttää, mitä kaikkea mä teen. Mä aloitan tällä mielen rosmariiniöljyllä, mitä mä laitan aina mun hiuspohjaan. Tää on tämmönen mun pesupäivärutiini, että mä tykkään aina öljyä mun päänahan ja sitten laittaa jonkun kasvonaamion. Sitten mä saatan laittaa tätä, Kutrinin Hydra Balance Scalp Treatment. Niin tää on myös todella hyvä. Tää on vähän ehkä tämmönen niinku rasva enemmänkin. Nyt tää vaikuttaa täällä. Mä lähden nyt treenaamaan ja sitten mä tuun kotiin suihkuun ja pestän tukkoja tälleen. Niin se on sitten meidän seuraava steppi, niin palataan treenin jälkeen. Nyt mä laitoin tämmösen Lushin kirkastavan kasvonaamion ja on toipunut tosta suihkusta. Tärkeintä juoda paljon vettä, varsinkin kun ottaa tommosen pitkän suihkun. Mä alan kohta levittää itse ruskittavaa, koska haluan. Ja mulla ei ollut aikaa ottaa aurinkoa, niin haluan tehdä tämän näin. Ja mä laitan, toimin samalla vähän niinku vartalovoiteena, niin laitan kohta IR:ää. Ja sitten voisin kohta kuivaa myös hiukset. Mutta joo, sellaista. Thank you.
Pönäsin just hiukset tälleen kuumalla, niin yritän niinku välttää kaikkea, mikä koskee lämpöä, mitä tulee hiuksiin. Mutta pakko se on aina kuivata, koska se auttaa myös siinä, että se ei mene niin nopeasti likaseksi. Laitan vähän Olaplexin seerumia latvoihin. Vähän tasoittaa tätä mun omaa hiuksen karheutta. Ja aika usein mä jätän nää vaan tälleen, koska mä en nyt niinku esimerkiksi oo stylaamassa niitä mitenkään tänään, enkä laita myöskään yöksi sitä mun kiharajuttua, koska yritän niinku pitää hiukset ylhäällä öisin, koska on niin kuuma nukkuessa. Mun hiukset on luonnostaan tosi tämmöset karheet ja pörröset ja sille ei oikeastaan voi mitään. Seuraava steppi onkin sitten kynsien tekeminen ja mulla on nää Dependin geelit ja tää uuni, niin saa helposti tehtyä himassa. Kattokaa, miten ihanaa kromea mä ostin. Mulla oli tuolla ruississa semmonen hopee kautta baby blue kynsilukki. Mä ajattelin, että nyt tehdä semmoset nudet, missä on tämmöstä kultaista kromea. Niin aletaan kohta tekemään, mitä vähän siistiä näitä vielä. Sitten aletaan tekemään. Toi oli se hopee, tämmönen. Ai että. Hello! Tervetuloa seuraavaan aamuun ja seuraavaan päivään. Nyt ei todellakaan ole aamu. Mä tulin just suihkusta. Mulla on iho kuiva. Ja mä haluaisin näyttää, mitä mä laitoin, koska siis mä rakastan rasvaa suoraan suihkun jälkeen silleen, että iho on vielä kostea. Niin oikein kunnon tämmönen paksu vartalo voi on niinku paras. Tätä ei valitettavasti saa Suomesta. Tää on ostettu Kreikasta. Mä roudaan näitä aina, nimenomaan tätä rasvaa aina kotiin. Olive-merkin. Tämmönen tosi paksu vartalo voi. Kun sen laittaa tälleen märkään ihoon, niin se imeytyy tosi hyvin. Ja sit tulee tämmönen ihana kosteutettu glow. Tästä näkyy myös vähän brunaa. Tuli oikein hyvä. Ja joo, kohta aletaan laittautua, koska tänään lähdetään ulos.
Oh my god. Mulla on siis tämmönen viilennettävä kasvonaamio, jota mä pidän siis aina jääkaapissa. Ja siis tää on niin ihana, ja mä pidän tätä aina tälleen kesällä niin usein kuin mä voin, koska mä hikoon niin paljon. Niin tää on ihana aina tälleen suihkun jälkeen. Ihan sairaan hyvältä tuntuu. Sitten tämän jälkeen mulla on tekee mun ihohoitoa. Ja sit mä aletaan tekee mun tukka. Tukka pitää tehdä ennen meikkiä. Mä oon sitä mieltä tukka, meikki ja outfit. Se on niinku mun järjestys. Voitais alkaa kohta kihartamaan. Mä laitan ringlightin tohon, niin mä näen sitten myös meikata. Mulla on täällä kaikki valmiina. Mä laitan tän nyt. Oh my god. Laitan tän nyt lämpeämään 180. En ikinä laita kuumemmalle. Sitten mulla on täällä tämmösiä pinnejä. Tällaisia. Sitten on hyvä hiusharja. Sitten tuperaus, tämmönen kampa, jolla mä teen myös osiot. Tämmönen klipsu, jolla mä jaottelen sitten niinku osiot. Sitten mulla on täällä kahta eri lämpösuojaa. Mä en ole ihan varma, että kumpaa mä käytän. Ei, toi on hiuslokka. Ja tämä onkin kuivasamppu. Tämä on lämpösuoja. Kyllä vaan. Niin jotain näistä käytän. Ja sit mä alan kihartaa mun hiuksia. Te ootte nähnyt tän niin monta kertaa, että musta on turhaa ehkä kuvata tätä, mutta mä voin jotain klippejä laittaa. Mutta te ootte nähnyt tän miljoona kertaa. Joten joo, eiköhän kierrätä. Saadaan tästäkin joskus ihmiset näköjään. Näin me ollaan kihoroiden kanssa valmiita. Ne muhii täällä sen aikaa, kun mä meikkaan. Ja me aletaankin nyt seuraavaksi tekemään sitä. Mulla on todella kuuma, niin mulla on täällä mun tuuletin. Joten joo, eiköhän aleta glam up. Mä oon kuunnellut musiikkia ja mä haluan niin kun vaibailla tästä, niin mä en kuvaa nyt tätä. Joten mä oon pahellani, mutta totta nähnyt tämän meikin myös miljoona kertaa. Joten palataan kohta. Se on kuulkaa ystävät semmonen juttu, että me ollaan valmiita. Mä lähden jatkaa mun iltaa. On ollut ihanaa laittaa tuo teidän kanssa. Ja mä oon myöhässä. Sanotaanko näin? Ihanaa viikonloppua kaikille. Tää tulee kyllä keskiviikkona, mutta ihanaa kun olit mukana tässä videossa.